vähän pukilla ollut päivittämisen aikoja, vaikka siis pukkikin tokiaan pukeutuu näihin vermeisiin ihan säännöllisesti, niin silti vähän kuule ollaan kummalla silmällä katsottu näitä turrepukeutujia. Tiedättekö, nämä eläinhahmot. Ja koulussakin tullut jotain ongelmaa, kun ollaan oltu kusiaat pellosta, tai mikä nyt olisikaan sopiva termi kuvaamaan vammasta käyttäytymistä tietyssä ympäristössä. Mutta ei sillä, niin kaikkea saa olla. Ja siis näitä turrejakin oli kahta eri koulukuntaa nyt ainakin käsittääkseni. On nämä koko turrepukuun pukeutujat, jotka vähän niin kuin esittävät eläintä. Ja sitten on nämä toiset, vaikka karhunaamioon pukeutuva Tarja, joka luulee perkele olevansa karhu. Ei siinä sitten mitään. Kuule Karhulle terkkuja ja joo, ei tässä sitten muuta olekaan, että joo, oho, onpas siinä sitten karhupuvussa perkele temmeltämistä. Pitipä tämäkin nähdä. No, kyllä minä tästä toivon taas. Oi saatana, kun ei toipuiskaan näkemästään videosta. Jäis pituutus päälle. Ai kauhea, kun lukotus piti sanoa. Ei tässä nyt ketään vielä vituta. Oi kun kiva. No pistetään nauha poikki taas ennen kuin käy ketään vituttamaan.